mukaan, niin varmaan näkyy hupparille. Vähän on jo kirkastumaan päin tuo sää tuolla takana. Hyvä niin. Huomiselle taisi olla jo ihan aurinkoista luvassa. Ajellaan täällä Itävallan vaihtoehtoteitä, eli ei menty vielä moottoritielle. Ja maisemat on kyllä hienot. Tätä on kohti Sellamseetä, sinne on noin 150 kilometriä. Siinä meidän olisi tarkoitus nyt sitten jokunen päivä olla, jos vaan siihen leirintäalueelle sopii. Siinä pitäisi olla semmonen melko tasokas leirintäalue. Ja varmaan sitten luonnollisesti kallis, en tiedä. Mutta joka tapauksessa siinä oli ajatus, että sitten pyörällä voitaisiin käydä kiertelemässä. Navi tosiaan ehdottelee vähän tämmösiä pienempiä teitä näköjään, ja kun vieressä menisi tämmönen järkevän kokoinen tie, niin nyt ajellaan tämmöstä. Pieni pysähdys tässä ruokakaupassa. Anne meni hedelmiä hakemaan tuosta vähän välipalaksi. Semmonen ensituntuma tästä Itävallasta, että ihan niin kuin ei olisi ihan niin hyvin merkattu noita matkailuautoille kaikkia parkkeja ja semmosia, että lähinnä on tullut vastaan semmosia kylttejä, että tähän ei saa parkkeerata matkailuautoilla. Että Saksassa oli tosi hyvin kyllä, aina oli osoitettu, että matkailuautoparkki. Mutta tässä ollaan semmonen 100 kilometriä Sellamseehen ja siinä ajateltiin, jospa sinne leirintäalueelle sopii. Uskoisin, että sopii, kun täällä ei ole kuitenkaan high seasoni. Niin ehkä 3 yötä ollaan siinä sitten, että siinä oli paljon kaikkia touhuja, pyöräilyreittejä ja kaikkea riittää siinä. Että uskoisin, että siinä on semmoinen hyvä paikka sitten olla vähän pitempään. Aika mutkainen nousu oli ylöspäin tässä, mutta ihan hyvin jakso auto vetää, mutta varmaan jos olisi vähän sellaisella laiskemmalla moottorilla, niin voisi olla aika tuskasta.
Saatiin ihan huippupaikka nyt kyllä tästä leirintäalueelta. Katsotaan näitä maisemia. Semmonen pikkusen reilu 20 vuotta sitten minä laskestelin tuolla noita rinteitä pitkin. Oli hyvä reissu. Kai se sen takia osittain tänne on pitänyt tullakin verestelemään muistoja. Nyt mennään tuohon ravintolaan syömään tuossa kohta ja katsotaan sitten, jos lähdetään vaikka pyörälenkille kiertelemään tää järvi ympäri. Lähdettiin pyörällä käymään tuolla keskustassa ja vähän katselemassa sitä ympäristöä. Se hienosti kiertelee pyörätie tässä aivan tässä järven rannalla. Tässä on kyllä ihan hienot paikat ajalla pyörällä. Tää ei paljon voi parantua tästä maisemasta. Tälläkään keskustassa hirveätä tungosta näin arki-iltaisin on kesäaikaan. Tai nyt ei ole vielä sesonkin. Kyllä se varmaan vilikastuu, mutta eniten varmaan on silloin talviaikaan, kun laskettelukeskukset on auki. Mutta silloinhan täällä porukkaa varmasti riittää. Kokeillaan käydä katsomassa, että päästäisiin tuonne, tai siis mistä päästäisiin tuonne vuoren huipulle. On kovaa hommaa käydä kempolokeminen. Syökkaan niitä varmaan näkyy hupparin läpi. Mutta ne hisseille pääsi. Siitä ne sitten lähtis sinne ylös. Ei pyöri enää. Täytyy varmaan netistä selvittää. Nyt onkin sitten pitkä alamäki. On kyllä komeita vuoria tuolla takanakin. Toiset ne saa asua hienossa maisemissa. Ei kyllä millään meillä smalttaa mennä nukkumaan tuonne. Tekis mieli vaan kierrellä ja ihmetellä näitä paikkoja ja maisemia. Täällä on joutsenia paljon. Arvoiselin kaikki joita. Pienestä ne ruokansa saa. Oli se kyllä. Itse asiassa tää on hienompi paikka kuin mitä mä muistelin, että tää on. Käytiin täällä joskus vajaa 10, olisiko sitä 9 vuotta sitten. Käytiin 2 yötä olemassa, mutta me ei oikein silloin tätä paikkaa tutkittukaan. Että me kierreltiin sitten autolla tuolla muualla, mutta ja hyvin huonosti tutkittiin sillä reissulla mitään muutakaan. Meilläkin oli autossa istumista vaan. Ui, onpas siinä jollakin kyllä niinku ihan huippulei. Hetkinen, sehän on meidän auto. Siinä, sehän on meidän paikka. Tosi hyvä paikka kyllä saatiin.